päivää, Murusini, ja hyvää lauantaita jokaiselle. Joo, tässä pihan hommi on tehnyt vähän sen tänne ja siivottu ihan, tai siivosin. Sitten mä tuon vanhaan sängyvyn kaatopaikalle joku kerta, kun on tota, jotka se vähän kaatopaikkakuorman ja se oli mustikkeitossa, kun sängys on syönyt. Ai että, huono tapa. Sot jäpe. Joo. Päivä kahvetta juodin ja no joo. Torstailta odotellessa, kun tulee kitara. Kyllä se kitara on mukava väline minusta. Ja näin ikään, Pyörätkin on sulanut aika hyvin ja tälleen. Joo. Aurinkoinen keli on. Tuota on näköjään ihan hyvin lumeet sulanut tuota tien toiselta puolelta. Täälläkin enää pikkupenkkaa on vaan ja itse pääsee haravoimaan tätä nurmikkoa. Että tälleen. Minä toivotan kaikille oikein kauan lauantapäivän jatkoa. Ja palaa tätä videoiden jääräikö mohekkaa.